takavarikoiko Yhdysvallat Saksassa olevan datacenterin? Kyllä, siltä näyttää. Kuule, tänään tullaan puhumaan uutisista jälleen. Vihdoinkin uutisista, eikä vaan mistään hölöpötipölöpöstä. Ainakin joku voi ajatella, että se on hölöpötipölöpöti. Mä voin sanoa vaan sen. Mun kännykkää tällä hetkellä vakoillaan enemmän kuin aikaisemmin. Mulla ei koskaan ennen tapahtunut, kun mä soitin puheluita, että ne aina puolesvälissä katkaistu ja muuta. Jostain syystä tällä hetkellä meikäläistä seurataan tosi paljon. Samaan aikaan ne ei ole niin hyviä kuin aikaisemmin, joka voi ehkä mikähän se selittää. Mutta kuitenkin mennään eteenpäin. Sä haluatte nähdä uutisia Luukkasilta. Joka päivä tykätkää videosta, jakakaa videota ja kertokaa kavereillennekin, että joo, kyllä, nyt lähtee uutisia kuule ympäri maailmaa. Ja niin kuin mä sanoin tuossa muutama video sitten, asiat tulee menemään paremmin ja kuule mä oon sitä mieltä. Mutta katsotaan miten tää vielä menee, eiks näin, eiks näin. Eli käytännössä, mitä tapahtui ihan muutama päivä sitten, tosi historiallinen tapahtuma, joka on jostain syystä hyssytelty tosi paljon. Tämä on nyt amerikkalaisesta käännetty tämä tällaisesta Spectator-nimisestä lehdestä, mutta kuitenkin menemme. Käytännössä tämä asia on näin. Siis datacenteri tällainen Stykl-nimiseltä yhtiöltä, joka on tällainen vaaliteknologinen yhtiö. Tekee vaaliteknologiaa. Vaaliteknologiaa. Ja joku voi miettiä, että onkohan sillä yhteistä mihinkään, mitä tässä on tapahtunut? Ei tietenkään, eli ymmärtääkseni jotkut ovat syyttäneet, että tässä datacenterissä olisi ollut Amerikan vaalien dataa, koska niiden äänestäminen ei ole sama kuin meillä, ymmärtääkseni, ne ei tiputa lappuja tai muuta, sillä oli joku oma systeeminsä, ja nämä, se meni suoraan internetin kautta näihin dataservereihin, ja jokuhan siis voisi sanoa, että jos joku asia menee datasервereihin ulkomailla, niin ehkä ulkomaat pystyisivät vaikuttamaan tiettyihin vaalituloksiin. Joku voisi tietenkin väittää tällaista, ja kukahan nyt tuollaista voisikaan väittää. Aiemmin tänään edustaja Loi Gormert kertoi Chris Salidolle Newsmarkissa, että paikan päällä olevat ihmiset Saksassa ilmoittavat, että suurin Yhdysvaltain armeijan joukot hyökkäsivät Skytliin, joka isännöi vaalitietoja väärin Espanjan kautta. Heidän palvelimensa takavarikoitiin Frankfurtissa, eli Espanjassa perustettu yritys, oliko se 19 vuotta sitten, ja tällainen vaaliteknologia. Niin se on, että tehdään demokratiasta parempaa, tai jotain, mikä se on se niiden mainoslause. Ja se video niin kuin käytännössä katosi, joka tehtiin tästä näin, että sinne ne meni. Mutta se on aika jännä. Sinne ne meni. Andrea Widburg American Thinkerista kertoi aiemmin, että Skytl on Barcelonassa toimiva yritys, joka tarjoaa sähköisiä äänestysjärjestelmiä maailmanlaajuisesti, joista monet ovat osoittautuneet alttiiksi sähköiselle manipuloinnille, sanoo tämä artikkeli. Kukaan nyt niin voisi sanoa? Skytlillä on, tai on ollut Soros- tai demokraattipuolueen yhteyksiä. Wow, mutta mitä se nyt on tapahtunut? Onko asiat mennyt uusiksi? Ja sen takia meikäläistä jostain syystä ei nyt voi noin sanoa, eihän toki, ei kukaan tietenkään kuuntele mun kännykkää, ei mitään, ei toki, kaik on hyvin. Tänä iltana saimme tietää lähteistämme, että Bill Gates omistaa myös osakkeita Skytlistä. Hauska juttu. Ja ne anto sen tapahtua. Antoko? En tiedä. Ei, kato, taas asiahan näin. Jos joku Amerikan armeija menee Saksan maaperälle, tekee tollasen aika järkyttävän hyökkäyksenkin. Missä on ulkopoliittinen huuto? Missä on, että kaikki sanoo, Trump on kauhea? Tää, kato, asia on näin. Mä sanon suoraan, se maailma on jo muuttunut, mutta ihmiset ei vielä tiedä. Käytännössä Pennsylvanian tulokset osoittavat tilastollisesti mahdotonta mallia Bidenin varastamisen takana. Tässä on mitä edustaja Goy Lomert on sanonut väittelystä raidista aiemmin tänään. Siellä oli siis video tässä, näin löytyykö tässä vielä enemmän. Tänä iltana kuulimme lähteiltämme lisää tästä raidista Saksasta. Lähteiltämme Yhdysvaltain hallitus, kun he ovat todenneet, että tämä Dominion-palvelin on mukana äänten vaihtamisessa. Tiedustelupalvelu alkoi etsiä palvelinta ja huomasi, että palvelin on Saksassa. Saadakseen pääsyn kyseisen palvelimeen saatamaan sen käyttöön laillisella tavalla, heidän oli saatava ulkoministeri toimimaan yhdessä oikeusministeriön kanssa. Heidän oli pyydettävä Saksan hallitusta tekemään yhteistyötä tämän palvelin takavarikoinnin saamiseksi. Asianmukaiset asiakirjat, joita vaaditaan tällaisen takavarikointi, otettiin käyttöön, allekirjoitettiin ja se näyttää siltä, että operaatiossa oli Yhdysvaltojen armeijan tukea. Yhdysvaltain armeija ollut johtavassa asemassa, mutta tämä auttaa selittämään, miksi Esper erotettiin ja Miller ja Cash Patel asetettiin paikalleen.
jotta armeija ei häiritsisi operaatiota millään lailla. Wow, täällähän on niinku oikein James Bond-elokuvan juonia tapahtunut. Samalla palvelimen haltuunsa heillä on nyt suora näyttö siitä, milloin heitä kehotettiin lopettamaan laskenta. He huomaavat myös, kuinka antoi ohjeistuksen lopettaa laskemisen ja kuka aloitti algoritmin, joka aloitti äänen vaihtamisen. CIA suljettiin kokonaan tämän operaation ulkopuolelle. Mielenkiintoista. Wow, eli käytännössä oikein kovat menossa siellä. Jännä juttu, vaaliteknologia. Mä oon jännä, kun siis vaalit on Suomessa niin yksinkertaista. Ei tarvitse mitään teknologiaa. Siinä on vaan lappu sinne ja hups keikka. Mutta tuolla tarvitsee vaaliteknologiaa. Kuule, ai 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 ai. Ei Amerikassa varmaan niin paljon lappuja riitä, ettei voi tehdä vaali, kun pitää olla vaaliteknologia. Se on niin jännä. Ja kukaan ei toki tietenkään pääse käsiksi tähän vaaliteknologiaan, käytä sitä väärin. Trump-asianajaja Lynn Wood punnitsi tätä raporttia tänään. Biden ja hänen rikollisensa eivän aio nukkua hyvin tänään. No Biden saattaa, koska hän todennäköisesti unohti, Skytlin, siinä on vähän tällaista niin kuin ha-ha-haata. Hänen salaliittonsa tietävät nimen hyvin. He tietävät myös nimen Paragon, joka osti Skytlin 10.20. Wow. Jokainen paljastetaan Fight Back hashtagillä. Lynn Wood. Käydään myös katsomassa, mitä näyttää Lynn Wood. Pystyykö me nähdä tästä näin? Mutta asia on kuule näin, hyvät ystävät. Asiat on kuule näin. Tilanne on lähtenyt muuttumaan. Ei enää asiat mene normaaliksi ollenkaan. Miksi Saksan, jos tämä lähde on totta, mikä tässä sanottiin, minkä takia Saksan hallinto suostui, että amerikkalaiset voi vaan mennä niiden maaperälle? Mä sanon, siis kukaan valtio ei vaan silleen, silleen vaan, että hups keikkaa, sinne meni, käy vaan hakemassa, ei hätää. Siinä oli joku juttu, joka teki niin, että Saksa oli pakko suostua. Minkähän takia? Se on aika kova juttu, tällaista ei yleensä tapahdu, mä sanon suoraan sen. Mä sanon suoraan sen. Onko tässä takana kuka ihminen? Eikö tää se juttu? Mä sanon yhden jutun, kuule, teidän pitää nyt ymmärtää tää, että tässä tapahtuu koko ajan jättimäisiä tällaisia taustakamppailuja, ja se jännä taustakamppailu näyttää olevan tässä, että tämä softwareyritys Skytl Saksassa, espanjalaisten tekemä, se on myynyt tätä vaaliteknologiaa ymmärtääkseni siis monille eri valtioille, myynyt sitä rahasta. Ja siis joku voisi sanoa, että voisiko se myydä siinä samaan aikaan myös niin kuin vaalivilppiä, ja todellakaan. Kaikkihan yritykset maailmassa on ystävällisiä, eivätkä välitä rahasta ollenkaan. Todellakaan kukaan yritys maailmassa ei välitä muuta kuin hyvästä mielestä, joten todellakaan nämä yritykset eivät voi toimia väärin. Ei todellakaan, etenkään kun siellä ei ole todellakaan ollut sellaista agendaa, että nyt pitää saada Trump pois sieltä päiviltä. Mielenkiintoista, eikö olekin hyvät ystävät? Mutta arvaa, mikä on mielenkiintoisempaa. Mielenkiintoista, että tästä ei ole paljon puhuttu, jos mä ymmärsin oikein. Tästä ei ole niin hirveästi tullut puhuttu. Koska siis tämä uutinen on oikeasti aika historiallinen. Ja mä ymmärrän, että tämä on oikeasti tapahtunut. Se on se mielenkiintoinen asia. Tapahtui just sitä päivää ennen, kun asiat alkoi mennä, eikö sen päivän jälkeen, kun asiat alkoi mennä silleen niin kuin vinksin vonksin näille isolle populukselle, eiks näin? Eiks näin? No voi sillä lailla. Jos haluatte joskus tulevaisuus tietää, mitä tässä tapahtuu, niin seuratkaa Luukkarisen kanava, panikaa tykkäysnappia, jakamisnappia ja iloista subscribe, eli tilaa nappia, niin voitte saada iloisen mielen. Juu, kyllä. Ja oikeasti voittekin. Mä nyt oikeasti sanon, tässä voi tapahtua sellaisia iloisia uutisia nyt, että oi, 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 oi. Kaikkia hyvää teille. Tänään taas striimikohtapuoliin nähdään siellä. Se on moro!